auto. Kyllä kertaan. Mitä? No mä oon. Kuka huutaa? Piilipoi. Ai. Ouch. What's your... Mitä hänellä? Siis olet kaikki ne chestien sisällä. Aika epäriluo. Kuka vei kaikki chestien sisällöt? Täh? Kuka vei kaikki chestien sisällöt? Sinä. Eh. Ripa isältä. Kuka otti oikeesti kaikki chestien sisällöt? No mä sain chestistä jotakin. En minä ole. Minä sanon mitään. Minä olen puumiehtä. Yritäks me tehdä täällä itsemurhaa vai? Miksi? En me tiedä mitä me on tekemässä. Vai niin? Että... Tapaan itteni kohta. Jos sanoo jo, että minä olen kuollut. Okei, minä joko selviän tai kuolen. Joo, se on normaali. Se joko selviät tai sitten se kuolet. Tää ei sovita sitten sinun oikeaksi voitoksi, koska mie on tapa itteni. Miksi teit itse mulle? No vittu, en mie päässyt tuolta pois. Mistä? Me oli siellä kirkon torni, siellä kirkon katolla. Ai. Kyllä sun pitäis päästä sieltä samaa reittiä pois, kun sä pääset sinne ylös. Mie pääsen vähän sinne jännästi.